Sanna vois käydä Sikin kanssa Sivassa ostaa mulla hanska. Me ollaan joskus käyty Siken kanssa Sivassa. Ai tossa Me ollaan Sivassa? oltu täällä kisoissa. Tossa. Että jos ihan onkin pyöritellinen seistunut kiinni. Ei, kun me oltiin kahdesta. Joku toinen oli tiedä, me tultiin sellaisella yhdistelmällä suoraan. On syypää huomiossa semmosia karsinoita? Ei. Ei mitään mitään. Ei. Miksi se vois semmonen hieno poikki? Sitä paitsi hevosella saattaa käynnissä. Vai. Mut saaks olla kärryykkällä? Ei saa. Ei saa. Kärryn kyydys voi olla. Joo. Niin. Ei, mutta siis yleisesti. Omalla. Onhan olemassa tangojoukkouskin. Niin on. Mä oon hyvistynyt sen monta kertaa. Kyllä se ajaa, jos ei häiriö. Niin, tässä on ikää. Niin, se on saanut vaan oman. Se on oma.